ihan sopivalta. Meillä voi olla kiertoherkkyyttä. Hiljemmalle sitten vaan, jos semmoista ilmenee. Kyllä tää meuhke varmaan sen verran kuuluu niille, joita asia isommasti kiinnostaa, ja jos se on kovalla, niin se häiritsee sitten muita. Oh jees, aika hyvältä kuulostaa. Mitäs toi kello nyt on? Onko se jo kohta 4? Onko yleisöllä käsitystä asiasta? 4 tulee. Aloitamme täsmällisesti, kuten meillä maalla on tapana. 3 minuuttia vielä aikaa, okei. Juon kulauksen alkoholitonta olutta, jotta ääneni luikahtaa kurkusta sujuvasti ulos tarvittaessa. Säädämme pöydän sopivalle etäisyydelle. Kitaroinen. Hyvää päivää. Kiitos. Kiitos. Esitän tässä valikoiman kappaleita verrattain pitkältä ajanjaksolta. Poimimme ikään kuin rusinat kääretortusta noin 40 vuoden ajalta. Hyvänen aika. Ei nyt tuli liioteltua, mutta 35 vuotta. Vanha alkaa olla vanhin biisi, mitä soitan. Mutta lähdemme liikkeelle keski-ikäisellä materiaalilla, joka on biisilistan mukaan Luudan myyjä Köyhänen. Taidan siirtää tämän listan tuonne lattialle, se on amatöörtä purkkia tuolta sivusta. Noin. Luudan myyjä Köyhänen. Luudan myyjä Köyhänen myi kenkänsäkin kylmissään. Maasta matkusti toiseen, Borneolta aina Veitsiin. Tulepahan tää laulu ja luja. Tyrnävältä Tornioon. Luudan myyjä Köyhänen myi kenkänsäkin kylmissään, maasta matkusti toiseen, Borneolta aina Veitsiin, Jurvasta Venetsiaan, Tyrnävältä Tornioon. Kenkänsäkin kylmissään, maasta matkusti toiseen, Borneolta aina Veitsiin, Jurvasta Venetsiaan, Tyrnävältä Tornioon. Tarina kertoi Luudemuja Köyhäsestä, jolla selvästikin oli bisnekset vähän köyhällä mallilla. Mutta nyt kerrotaan aivan toisenlainen tarina, jossa kaupasta saadaan liian paljon lihaa. Viritämme hieman nyt kitaralla. Hyvä näihin hommiin. Go
kauppias myi mulle liian paljon lihaa. Tein takaisin puolet, ei huolineet ne lihaa. Kauppias myi mulle liian paljon lihaa. Tein takaisin puolet, ei huolineet ne lihaa. Takaisin puolet, ei huolineet ne lihaa. Kiitos. Ja mikäs sen paremmin sopii lihan päälle kuin sinappi. Seuraava laulu kertoo siitä, kun söin sinappia. Söin sinappia, se oli aika väkevää. Se oli aika hyvää. Söin sinappia, se oli aika väkevää. Se oli aika hyvää. Se oli aika väkevää. Se oli aika hyvää. Kiitos. Seuraavaksi tuleekin rauhallisempi. Tempoltaan kiihkeä, mutta tunnelmaltaan hämyisä. Heitin noppaa. Se kertonee jonkinlaisesta peliluolasta. Uhkaavaa tilanne on kriittisessä vaiheessa, mutta ei se mitään. Aloitamme tästä näin. Heitin noppaa. Se pyöri. Ihmettelin. Eikö se kohta toppaa? Heitin noppaa, se pyöri. Ihmettelin, eikö se kohta toppaa? Heitin noppaa, se pyöri. Ihmettelin, eikö se kohta toppaa? Kiitos. Uhkapelin uhkaavasta maailmasta siirrymme kevyempiin tunnelmiin. Poolopaita. Poukko, poukko, pokko, poo, poolopaita.
Aikoinaan serkkuni kanssa päätimme mennä äänittämään musiikkia kaatopaikalle yöllä. Ja näin teimme. Siihen aikaan eivät kaatopaikat vielä olleet mitenkään vartioituja. Löysimme rikkinäisen grillin, jonka päälle laitoimme kasettinauhurin ja äänitimme keksimämme kappaleet siellä talteen. Ja siellä oli aivan omanlaisensa kesäyön tunnelma. Sieltä on peräisin useampiakin kappaleita, ettei vaan olisi musta juustokin samasta setistä peräisin. Seuraavana kuullaan todellakin juustoaiheinen kappale, musta juusto. Juusto oli mustaa, juusto oli mustaa, koska sitä käsitteli rasvarässi kustaa. Juusto oli mustaa. Käsitteli rasvarässi kustaa. Sisältyy hämmästyttävä yhteen sattuma. Eli kun keksimme tämän tekstin, me sitten sävelsimme sen ja soitimme sitä, niin tuli mieleen, että kappaleeseenhan sopisi hyvin melodialtaan äsken pätkittäin kuultu Rolling Stonesin Paint It Black. Ja vasta jälkeenpäin tajusimme, että
Kappaleen nimi on Musta juusto ja Rolling Stonesin kappaleen nimi on Paint It Black. Eikö ole nerokas sattuma? On! Aha, seuraavaksi siirrymme juustosta makkaran pariin. Jouduin hommiin makkaratehtaaseen. Jouduin hommiin makkaratehtaaseen. Jouduin hommiin makkaratehtaaseen. Mak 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 makkaratehdas blues. Mak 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 makkaratehdas blues. Mak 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 makkaratehdas blues. Jouduin hommiin makkaratehtaaseen. Jouduin hommiin makkaratehtaaseen. Jouduin hommiin makkaratehtaaseen. Mak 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 makkaratehdas blues. Mak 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 makkaratehdas blues. Mak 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 makkaratehdas blues. Aika komea lopetus. Hyvä. Sitten tuleekin taas iisimpää tavaraa. Tämä on yksi vanhimpia kappaleita nimeltään Kreivi. Meillä oli koulussa semmoinen musiikin opettaja, joka opetti meille Breivis-nuotin. Ja me ruvettiin kutsumaan sitä Breivikseksi. Ja me tehtiin sitä sitten laulukin. Mutta sitten taas äsken mainittu serkkuni kuuli väärin sen ja ajatteli, että se on niin kuin Kreivi. Joten kappaleesta tulikin sitten Kreivi. Anna mulle soppaa, Kreivi. Muuten kuolen janoon, Kreivi. Ylennä minut ammattilaiseksi, Kreivi. Anna mulle soppaa, Kreivi. Muuten kuolen janoon, Kreivi. Ylennä minut ammattilaiseksi, Kreivi. Anna mulle soppaa, Kreivi. Muuten kuolen janoon, Kreivi. Ylennä minut ammattilaiseksi, Kreivi. Ja show lähestyykin musiikkiosuuden suhteen loppuaan. Viimeisenä numerona soitan Rotta Sota -nimisen rockabilly-kappaleen. Ainahan välillä on Rotta Sota. Isällä laukussa rottia kolme, ujee, ahaa. Rotta sota tonight, woohoo, ujee, ahaa. Rotta sota tonight, ainahan välillä on rotta sota.
isällä laukussa rottia kolme. Uje, alu, rotta, sota, tynäi. Uje, aha, rotta, sota, tynäi. Kiitos. Se oli römäkkä lopetus. Toivotan mukavaa päivän jatkoa ja pysyn täällä horisemassa. Mutta pistän kitaran pois herkkäkorvaisempien riemuksi. Sitten esiinnyn minä. No ei vaiska. No niin, sitten alkaa tämmöinen hyvin virallinen puheosuus. Hyvää iltaa tai iltapäivää, hyvä sarjakuvafestivaali yleisö. Minulla on ilo ja kunnia olla täällä tänään lavalla haastattelemassa sarjakuvalegenda Jukka Tilsaa. Se oli hieno keikka, kiitoksia siitä. Kiitos. Mutta nyt ei puhuta musiikista, tai ehkä puhutaan vähän siitäkin, mutta puhutaan enimmäkseen sarjakuvista. Sulla on melkoisen pitkä ura takana. Ja sulta tuli nyt albumi, Super Mauno-albumi. Löylyä, Super Mauno, pilkku. Ei kun löylyä, pilkku, Super Mauno, heittomerkki. Tai jotain tämmöistä, mitä löylyä, se Pauli se esittää. Niin, löylyä, pilkku, Super Mauno, huutomerkki. Monesko albumi tää nyt oikein jo oli sulta? Itse asiassa en ole aivan nyt tarkkaan, anteeksi, röyhtäily tuo olympista ja röyhtäilymään tuota. Mutta toisella kymmenellä mennään, olisiko ehkä 11. Urahan on tosiaan sinänsä pitkä. Albumeita on julkaistu varmaan jo parinkymmenen, nyt kyllä liioittelen, mutta aika pitkän aikaa, mutta 11 albumi voidaan sopia olevan kyseessä. Miten sä oot päätynyt sarjakuvan pariin? Milloin sä oot alkanut piirtää ja miksi? Mun varhaisimmat säilyneet piirroksetkin on heti jotain Akuankan hahmoja, mikkihiiriä ja hessuja. Ja niin kun sovelsin niitä suoraan tuollaiseen maalaiselämään. Mähän olen kotoisin maalta, itsekin viljelen maata. Ja kun olin pieni, niin kannettiin sellaisella pelukopalla, eräänlaisella isolla pärekorilla lehmille kuiviketta, niin kun isällä oli niin kun se hanko tuossa olkapäällä ja siellä takana sitten roikkui semmoinen hirmuinen koppa täynnä pahnaa ja mä piirsin heti mikin ja hessunkin kantamaan samanlaisia pahnakoppia. Ja on vielä tallellakin sellainen piirros. Hyvin parhain innostuin tämmöisestä sarjakuvatyyppisestä ilmaisusta. Milloin sua sit alettiin julkaista? Mikä oli sun ensimmäinen julkaisu? Meillähän oli Orivedellä tällainen Nuuka Nautinto-niminen punk-lehti 70-luvun loppupuolella. Ja
Mattilan Pertti pyysi siihen sitten piirtämään jotain sarjakuvia ja niitä hän tehtiin. Ne oli varmaan ensimmäiset semmoiset niin kuin julkisempaan levitykseen päätyneet sarjakuvat. Nämä sun hahmot on aika omalaatuisia ja sulla on hyvin, hyvin tunnistettava tyyli. Miten sä ideoit sun hahmoja? Ja voitko kertoa esimerkiksi, miten Supermauno on syntynyt? Tämä olikin vaikea kysymys. Supermaunohan juontaa juureksensa juurikin mainittuun Nuukanautintolehtiin. Siellä varmaan oli ensimmäinen Supermauno-seikkailu. Ja en mä oikein osaa sanoa noista hahmoista, mutta mähän pyrin aina keksiin mahdollisimman helposti piirrettäviä hahmoja, koska mä olen aika tökerö piirtäjä, niin mun täytyy keksiä semmoiset simppelit hahmot, joita mä sitten osaan piirtää. Sen takia ne on kaljujakin nämä mun ukkelit, koska mä en ennen vanhaan osannut ollenkaan piirtää hiuksia. Nykyään mä jo vähän osaan ja aina välillä mulla onkin hiuksekkaita hahmoja nykyään, mutta Mauno oli semmoinen niin kuin yksinkertaisin mahdollinen supersankari, minkä voi keksiä. Pauli käski mun kysyä sulta, että onks, kun Paulille kuulemma toi Ornette Birks Makkonen on jonkinlainen ihanne minä, niin onko Super Mauno sulle ihanne minä? Joo, tämä on kieltämättä. Ei varmaankaan Super Maunolle mun ihanne minä, mutta kyllä nämä mun hahmot sillä yleensäkin on sellaisia, jollainen mä itse haluaisin olla. Niin se on semmoista tiettyä huolettomuutta, joka multa itseltä käytännössä turhan usein puuttuu. Että kyllä Supermaunossakin varmaan on jotain sellaista. En mä nyt mitään supervoimia haluaisi, niistä olisi varmaan enemmän harmia kuin hyötyä, mutta semmoinen tietty kaikkivoipaisuus toki olisi välillä ihan käytännöllistä. Sitten toinen tunnistettava piirre sun sarjakuvissa on kieli ja sanaleikit. Haluatko kertoa, miten sä oot päätynyt käyttämään tällaista kieltä? Joo, mua on aina niin kuin kans kiinnostanut tommoset sanaleikkihommelit. Mä muistan, kun kansakoulussa kirjastosta lainasin. En mä nyt enää tähän hätään muista kirjailijan nimeä, mutta se oli joku tällainen nuorten kirja, minkä nimikin oli vissiin Pesiveto-puhpeli. Eli siis Pesiveto-puhpeli väärinpäin. Ja siinä oli tämmöisiä hassuja kaikkia sanaleikkihommia, mitkä riemastutti mua kovasti. Ja samaten niin kuin ton Agricolan tapa käyttää C-tä ja kaksois V-tä joka välissä, niin se on musta jotenkin niin ilvestä ja semmoista hienoa, että mä en niin kuin pysty näkemään mitään syytä, miksi mä itse en käyttäis niitä, kun kerran se on mahdollista. Mä huomasin, että Supermauno sarjakuvassa on myös aika niin kuin tavallaan tuoretta se kieli, tai että siellä on semmoisia niin kuin nuorisoslangia löydettävissä, niin tutkitsä, että kuuntelet sä jotenkin hirveän aktiivisesti sillä korvalla niin kuin uusia sanoja, joita tulee, että sä voisit sit käyttää niitä. En mä sillä lailla niin kuin metsästä mitään uusia ilmaisuja, mutta joskus ne jää niin kuin aivosolukkoon pyörimään ja sitten mä toki käytän niitä, mutta niin kuin en mä niin kuin sillä lailla seuraa kieltä tietoisesti, että mitäs uutta nyt on tullut ja mitäs hassuja ilmaisuja nyt on keksitty, mutta sitten kun niihin törmää käytännössä, niin toki niistä epivimmät jää sitten niin kuin mieleen ja sovella niitä sitten omiin hommiin. Okei. Sitten, koska mä oon itsekin maalainen tuolta Pohjanmaan perukoilta kotoisin, niin mua kiinnostaa tämä sun maalaisuutesi. Ja se siis, sun työsarjakuvien ohella on siis maanviljelijä. Koetko sä sen inspiroivana? Onko se hyvä vastapainoa piirtämiselle? Ehdottomasti tuollainen käytännön fyysinen homma on hyvä vastapainoa piirtämiselle. Ihan silläkin, että
jos niin kuin äheltää koko päivän vaan jotain piirustushommaa eikä se oikein etene, niin siihen kummasti auttaa, kun tekee jotain semmoista käytännön ähellyshommaa, vaikka se oikein sujuiska, mutta siinä saa jotenkin semmoista tuoreempaa näkökulmaa taas siihen piirtämiseen, että kyllä näkisin, että toi maataloushomma on ihan ehdottoman olennaista sille, että toi piirustushomma sujuu yleensä ollenkaan. Mikä on sun lemppari ähellyshomma? Joo, tämähän olikin hyvä kysymys. Mistäköhän mä tykkäisin? Tavallaan toi yksi hieno homma on talvella lumen linkoaminen. Se on ihan älyttömän hienoa, kun on aivan semmoinen tukkonen tie, mistä ei kuusijalkainen kirahvikaan pystyisi kulkemaan, niin sitten vaan pöräytetään se lumilingolla auki. Se on hienon näköinen semmoinen lumilingon jälki lumessa, kun siitä ei ole vielä kukaan ajanut. Siitähän jää aivan tasainen semmoinen hommi. Niin siinä kyllä tuntee semmoista hienoa, semmoista niin kuin luomisen, että piirtämällä ei koskaan pääse samannäköiseen luomisen tunnelmaan, että tossa niin kuin kokee tosiaan luonensa ikään kuin lähes tyhjästä tai tyhjentämällä niin jotain kerrassaan ainutkertaista. Mä ymmärrän sun aivan täysin. Lumen luonti on äärimmäisen palkitsevaa. Toisin kuin piirtäminen. Juuri näin. Mua kiinnostaa, mennään sen verran tähän musiikkimeininkiin. Että sähän siis soitat Jats ja Jahnukaiset nimisessä bändissä. Tuntuuko susta, että sä teet musiikkia samalla tavalla kuin sä piirrät? Koska mä olin niin kun huomaavinani, että tässä on muun muassa Supermaunassa. Mun mielestä siinä on jotain jatsahtavaa sun tavassa kertoa. Jaa, tämähän kuulostaa ihan kohteliaisuudelta. Jos sarjakuvissa on havaittavissa jotain tämmöistä jatsahtavaa lähestymistapaa. Kyllähän siinä varmaan niin kuin samasta jutusta on vähän kysymys, että tietynlaisesta pelkistämisestä musiikissakin, että pyritään niin kuin käyttämään niitä resursseja, jotka sattuvat löytymään, eikä välttämättä niin kuin laajeneta sitä ilmaisua sen nerokkaammaksi, vaan pyritään paremminkin syventämään sitä tällainen seniläisessä hengessä, niin sikäli nämä sarjakuva ja musiikki on mulla aika pitkälle samanlaista. Sitten mua kiinnostaa tämä käsikirjoitusmeininki. Sä oot tehnyt Paulin kanssa yhteistyötä, niin kumpi on sulle mielekkäämpää, tehdä yksin vai käsikirjoittajan kanssa? No, kyllä molemmissa hommissa on puolensa. Käsikirjoittajan kanssa tekeminenhän on huolettomampaa, kun ei tarvitse miettiä käsikirjoitusta ja voi niinku keskittyä pohtiin kuvallista ilmaisua. Ja toisaalta taas itse kun tekee, niin saa kammeta tarinaa ihan mihin haluaa, mutta toisaalta tommonen liika vapaus tarinan kampeamisessa saattaa sekoittaa koko touhun. Et sikäli, jos nyt pitäisi ihan valita, että jos sais tehdä vain jompaa kumpaa, keksiä itse jutut tai työskennellä käsikirjoittajan kanssa, niin varmaan keksisin ne itse, siinä on se vapaus kuitenkin, mutta hyvänä kakkosena tulee työskenteleminen käsikirjoittajan kanssa. Onko sun yhteistyö Paulin kanssa sujunut ihan mutkattomasti? Sehän sujuu ihan yllättävän sujuvasti sillain, että kun me tehtiin niin kuin sekametsää, niin mähän keksin osan niistä jutuista ihan omin päin, mutta mä sitten lähetin ne Paulille ikään kuin tarkastettavaksi, ja Pauli onnistui aina tiivistämään niitä tekstejä ja tapahtumaketjujakin välillä niin kuin hämmästyttävän etevästi, että mitään
olennaista ei jäänyt pois, mutta semmoinen turha lörkköily jäi niistä huomattavasti vähemmälle. Mä yritin niin kuin omaksua tämän Paulin ajattelutavan ja tehdä valmiiksi semmoisia juttuja, missä ei olisi mitään lyhennettävää, mutta aina se onnistui kuitenkin niin kuin puristamaan niistä löysät pois ja sitä ihailen. Se halusi päästä sanomaan viimeisen sanan. No, voi sen näinkin ehkä nähdä, mutta kyllä ne selkeästi aina parani Paulin käsittelyssä. Tota noin. Näitä teidän sarjiksia on julkaistu sekä lehdis että albumeina. Mitä sä ajattelet näistä julkaisukanavista? Kun sä teet sarjakuvia, niin ajattelet sä sitä, missä se tullaan julkaisemaan ja ketkä sen tulee lukemaan? Vai ajattelet sä niin kuin, työstät sä eri tavalla niin kuin, sarjakuvia albumiin ja lehteen? Joo. Esitekö näin niin, selvästi? Ymmärsin aika pitkälle, mitä ajoit takaa, mutta en ole varma, osaanko vastata tähän. Kun kyllä mulla varmaan on jotenkin erilainen käsitys silloin, kun mä teen lehteen, ketkä niitä lukee, ja sitten taas albumeihin. Erittäin haastava, pohdittava. Tai onko sulla, jos sä teet lehteen, niin onko sulla mielessä siinä kohtaa, että se tullaan julkaisemaan myös albumina? Ja onko se sun mielestä ihan ok, että näin tehdään? En mä kyllä sitä juuri mieti koskaan, että niin kuin esimerkiksi tuohon nyt liitteeseen, mitä mä oon tehnyt pätkittäin, käy kateeksi sarjakuvaan, niin mä oon aina ajatellut, että ei sitä missään albumissa julkaista, että ne on semmosia kertakäyttöhommeleita vaan. Mut sitten taas rytmilehteen tehty jo Kannat kattoon -sarjakuvaa olisi mukava joskus julkaista albumin muodossa, mutta en mä sitä tehdessäni ole kyllä yhtään miettinyt, että miten se toimisi albumina. Mutta se vähän riippuu tosiaan sarjakuvasta, että niinku sitä rytmilehden sarjakuvaa mä tein ihan luonnollisesti semmoiselle yleisölle, joka on kiinnostunut musiikista. Ehkä itsekin soittaa, että se oli sillain kohderyhmälle hyvinkin tarkkaan suunnattu, mutta taas toisia sarjakuvia taas tehdään niin kuin ihan kaikkien luettavaksi, ja nykyään olen pyrkinyt karsimaan kaikkia hirmuisimpia karseuksia sieltä. Olen ikään kuin vanhemmiten pehmentynyt. Niin kuin nyt liitteen sarjakuvissa mä yritän olla niin kuin loukkaamatta, vaikka joku olisi musta hyvin viheliäinen ilmiö tai rasittava juttu, niin en mä nyt kuitenkaan sitten halua olla ilkeä kenellekään, koska eihän nyt ilkeydellä mitään asioita loppujen lopuksi kuitenkaan saada hoidettua. Mun mielestä se voisi antaa vaan mennä. Niin, näin kaikki muutkin sanoo, mutta se on se, kun ihminen täyttää 50, niin kyllä siinä alkaa ihminen sellainen rauhoittua. Okei. Mä lunttasin tuolta internetistä, Wikipediasta, että sä oot tehnyt myös maalaustaidetta. Taidetta, juu. Kyllä, aina välillä sutaisen naivistishenkisiä tauluja. Aina joskus on ollut jotain näyttelyitäkin, mutta nyt hetkeen ei ole saanut semmoista isompaa nippua kasaan, mutta aina välillä tämmöistä sutimista tapahtuu. Sulla oli jossain vaiheessa pitkä tauko, että sä et piirtänyt sarjakuvia. Juu. Mistä tämä tauko johtui? Deadlinein aiheuttamasta paineesta. Mä tein aikoinaan omakustanteita ja leukkasti lupailin, että seuraava numero ilmestyy, mä en muista miten se oli, mutta vaikka nyt 2 kuukauden päästä. Ja sinnehän tuli kauheat paineet, kun olisi pitänyt tehdä niitä sarjakuvia, eikä niitä aina oikein syntynytkään. Niin mä ajattelin, että miksi mä tämmöistä tekisin ja kiusaan itteeni tämmöisillä paineilla, että mä en enää ikinä tee mitään, missä on joku deadline. Näin mä päätin muutama 10 vuotta sitten topakasti. 15 vuotta sitten pidinkin tämän
tiukan linjan, mutta sitten mä rupesin miettimään, että ehkä voisi siedetyttää itsensä vähän tämmöiseen deadline-meininkiin. Ja mä oon jonkun verran kehittynyt siinä nykyään. Mä en ota hirveitä paineita, vaikka ihan heti ei tuntuiskaan syntymään mitään. Siellä internetissä luki myös, että sä palasit sarjakuvien pariin saadaksesi rahaa vannesahaan. Pitääkö tämä paikkansa? Tieto pitää paikkansa. Edelleen. Saitko sä vannesahan? En ole vieläkään saanut vannesahaa. Aina sieltä internetistä seuraan, että missä hinnoissa liikkuvat semmoiset 14 tuuman terätyörellä olevat vannesahat, joka olisi ideaalinen malli, mutta en ole vieläkään onnistunut kyseistä välinettä hommaamaan. Mua rupesi kiinnostamaan niin paljon tämä vannesaha, että mun piti sitten myös googlettaa ja katsoa kuvia vannesahoista ja hankkia siitä tietoa, että miten sitä käytetään ja mihin sitä käytetään. Mihin sä haluaisit käyttää sun vannesahan? Jos mulla olisi vannesaha, niin mä sahailisin puusta erilaisia muotoja rakenteessani soittimia. Tykkäisin hirveästi rakennella kitaroita ja siinä hommassa juuri 14 tuuman terätyörellä oleva vannesaha olisi optimaalinen. Mutta edellisestä rakentamasta niin soittopelistäkin alkaa olla parikymmentä vuotta aikaa, että hiljaa hyvä tulee, sanotaan näin. Musta sun kyllä täytyisi ehdottomasti saada se vannessa. Olen aivan samaa. Sä oot aika monen piirtäjän esikuva, esimerkiksi käsittääkseni